Tämä ei ole reilua! Ei ole! On minun vuoroni voittaa! On ollut jo vuosikausia. Oi oi, Crash. Hän taisi rikkoa jotain. Voi ei. Mitä minä tein? Missä housuni ovat? Valmiina, Crash. Taidamme pudota. Se olit sinä! En ehdi paneutua tähän nyt. Älyttömä friikki. En voi uskoa, että selvisimme. Crash, täällä näin. Hienoa työtä, velimies. Wow! Me tosiaan jätämme paljon ilkeä romua joka puolelle! Emme silti aio siivota niitä. Tiedän kyllä, Koko.